Maailma kaipaa maailma kaipaa pelastusta. Kansamme musta. On Totuus ja rauksia. Jessie! James. Yhden päättäjä toiset joutuu tekemään kaikki työ. Nyt on pidettävä kiirettä. Mutta heitä odottaakin musta. Pau ja mau! Pau ja mau! Pau ja mau! Pau ja mau! Tästä tulee syvä ammus! Odon pide. En taida itsekään tietää missä se on. Jos on täällä päin. Tässäkö? Mihin se nyt katosi? Jos on täällä päin. Tässäkö? Jos on täällä päin. En taida itsekään tietää missä se on. Jos on täällä päin.